Tervetuloa kolmikantaan, joka sijaitsee Outokummun lähellä. Eniten leiriläisiä sykähdyttää aina itse leiripaikka, luonto kokonaisuudessaan. Lämpimässä järvivedessä polskuttelu, aina kun siihen annetaan tilaisuus, on hyvin mieluisaa puuhaa kaikille. Ollaan vedessä niin kauan kuin mahdollista. Sitten iltaisin vielä yhdistetään uimisen saunominen ja riemu on ylimmillään. Vesi tarjoaa vielä muutakin. Monet leiriläiset istuisi aina kanoteissa ja meloskelisi vaikka aamusta iltaan. Leirin ohjelmaan kuuluu perinteisesti kanoottiretki. Kolmikannasta voi lähteä 12 järven kierrokselle, joskus on niin tehtykin. Useimmiten kuitenkin melotaan 5 järven edestakainen lenkki. Liikunnallisuus leirillä on monipuolista. Pelataan lentopalloa, pesäpalloa, sählyä, jalkapalloa. Harjoitellaan yleisurheilua, on jousiammuntaa, laserammuntaa, suunnistetaan ja muutakin liikuntaa paljon. Suurta kiinnostusta on saanut aikaan tanssinopetus. Lopputuloksena on ryhmäesityksiä ja sitten kaikkien yhteinen tanssiesitys. Iltaohjelmaan päättää aina iltanuotio ohjelmineen ja makkaranpaistoineen. Vaikein osa leiriä on malttaa mennä nukkumaan sovittuun aikaan ja sitten tietysti herääminen aamulla on joillekin hieman kankeaa. Se on kaunein, riemukkain, toimivin, rauhallisin ja parhain paikka maailmassa.